Mind your head. God, I hate those things. Kato. Okay, I made it to the tram. Looks like it stops at the mid and your head. Station. The aft station's where the shuttle is parked. And what about mid station? Well, that would be the conning tower. Okay, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by Lieutenant Tucker Edwards. Could be worth a look. Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out. Vähän ärsyttävää, toi oli joku just tollain bossisysteemi peli. Niin varmaan. Conning Tower. Mä voisin laittaa tän nyt menemään taas. Mihinkä me piti mennä? Vielä eteenpäin. Okei. Okay. No mä laitoin ton nyt meneen tonne sitten. Minkä? No sen botin. Oh. Katsotaan mitä se saa sit seuraavalla bentsilläni tuolta. Noin, heppa. Sinne se jäi. Niin sä laitoit sen liikkeelle siitä ovesta. Joo. Sinne se jäi. Mä en pysty kattoo, et mihinkä meidän pitäis mennä. Tähän meidän pitää mennä tähän. Tohon juttu. No, ainakin missioni sanoi, että locate shuttle bay. Explore the... No niin, no nää optionaaleja vanhoja. Now arriving. Engineering and repair. Ja tuon. Joo, kato meidän kaveri. In progress. Äkki tänne. Joo. Vittu mä en rakastan noit. No varmaan kyllä jonkun verran vielä. Kyllä, varmaan vähän pahempina. Mitä se on tuplapiippus? Onko muka? Oh. Kaksi. Sulla on kaksi pistettä. Niin monta piippua sulla on kuin pisteitä. Okei. Okay. Tää on taas näyt huutai. Nääks sä tuo pallo tyypin? Et nähän. Craft remote relay. Siellä olisi taas tuolla joku asemodi. Missä? Tuo, mistä sä otit sen laatikon kiinni. Hei, me jätiin vähän puoli matkaa nyt. Täältä tulee kumminkin joku peinin tai ääsi. Tässä on bentsi homma. Mä katson, jos täällä on jotain uutta tullut. Remote circuit board, remote audio controller. Eikö mulla on tullut remote circuit boardi, eikö? Meidän pitää löytää. Niin joo. 0-1. Oh shit. Mut mulla, mä oon löytänyt jonkun stasis supportin. Ai, siinä se olikin. Objektiivi. Oi, mulla ei tullut objektiivi, mitään. Kaikki on siihen sama. Meidän täytyy löytää ne osat. Mun mielestä tuo alapuolella oli. Pääseekö tää, toimiks tää sille hissin? Heipä! No mä en pääse enää siihen.
Pystytkö sä lähettää sen takaisin ylös? Pystyt varmaan. Mulla on tää kavereita. Mä oon tulos. Kaunis ääni kyllä. Niin on mullakin täällä kavereita. Miks ne lähtee kaveri? Löysin yhden osa. Mäkin löysin. Hyvä. Yks vielä. Se on varmaan täällä vielä. Vai olitko sä siellä? Se on huuto juttu, ei yhtään hyvä. No ihan täy. No varmaan tuon yläpuolella vielä. Se on tuolla toi, näkö? Toi kiiltävä. Me tarvii sillä hissillä päästä toiselle puolelle. Eli... Palvina nyt tulee shittiin aamalla. Hiljeni sen verran. Ui helvetti! Vittu, et taas säikytty. Tässä pelissä ihan oikeesti saa sydellä. Eli... Siellä on valmiina ottelemassa jo. Exit ja venä. Eiku, activate. Tonne, noin. Tonne alas pitää. Sieltä tulee vielä lisää näitä mormeleja. Vittu se, joka on tehnyt noin äänet, niin ei luoja. Haetaan nopea se on. Häivyttiin. Kaikki on jo. Miks täällä on muuta? Luuta, tää on nyt vähän epic lootia, hei. En mä tiedä, mutta tuolla on aikamoinen huuto. Varo! Takana. Joo, mennään takaisin. Häivytään. Se on täällä. Toinen suunta. Mä hävisin nyt kartalta. Mitä sä teet? Niin joo, tässä on tää hissi. No sä voit käännellä nyt sen tähtäimessä. Kö? Siis toi on tossa. Aina. Eiku... Eikö se tällä puolella siis ensin ollut? Ei ollut, se on toisen puolella. Missäkään se yks mölöpää? Tehdä se juttu, niin mä suojaan. Install the remote relay. Meidän pitää päästä tonne alas. Tuohon keskikohtaan näköjään. No eikö se, sehän keskelle pysähtynyt kiinni? Kiitos. Venää väri. Mä tuun nyt takaisin. Tai sitten menee sinne toiselle puolelle. Eikö, mä pystyn ite tätä hallinnaamaan.
Pitäis mä sitten mennä mihinkään. Installaattori. Insert. Hey, that worked. I can see the shuttle readout. Okay, hang on. I'm gonna try and start her up. Oh. No good. It's out of fuel. Oh, wait, there should be a refueling station on the upper floor. Here, I'm sending you the coordinates. Okay. Tonne, takaisin. Refuel the shuttle. You can try me starting it after that. Tonne. Mistä tultiinkin? Okei. Okay. Sinne siis. Sen ylös ja oikein. Pissi. Scavenger bot waiting at bench. Kiva. Ah niin, mä voisin laittaa sen mun pikkusen. Ei se nyt varmaan täällä, mutta että sitten vaihtaa paikkaa. Pitääks tänne mennä? Joo, sinne. Ylös siitä. Kuulen niitä molkeroit taas. Kyllä. Tosta ja tonne ylös. Tonne 500 maksimumma. Ei tänne vasemmalle missä ne jäävät. Se on tää. Nää tässä. Holda. Tuo auttaa nopea siihen. Siihen. Oikea se. Ei sit enää tarvii painaa. Sit tonne. Tonne suoraan vasemmalle. Ja siit suoraan ja sitten vasemmalle sieltä. Takaa! Hyvä, että on kuulokkeet. Kuulee, koska ne tulee. Siitä ja ylös. Sieltä on muuten mulkara tulos taas. Ei to... Ah, niin joo. Varo! Tehokas. Mulla on tosi ihan nynny-pistooli homma. Jaks on tässä. Sit varmaan takaisin. Detach the fuel, joo. Varas, et tulee tossa. Onko tää? Ei, se on tässä. Okay, tanks full. Try again. That's more like it. Okay. Eikö me nostettu se just käsin? Take cover. This could get hot. Yritetään vieläkin olla tässä. Stupid bloody ancient techno. Oh. Oh god. Isaac? I think I just started the launch sequence, and I don't know how to stop it. You what? Look, just get out of that chamber before it bakes you to a crisp. No. Oh. Tämähän on hyvä. Joo. Joo, siitä pitäis päästä läpi. Oh shit. Älä juokse siitä. Läpi kuulee. Mä oon jo toisella puolella.
kaveri. Juostaan. Mä delasin ainakin. Joo. Mut se syttyi sopivasti se... Se toinen mulle... Se liekki tuli sopivasti siihen, niin... Sit mentiin taas. Joo, anna mennä. Joo, älä juokse siitä liekis läpi se kyllä. Sillä... En mä juossu siitä. Okei. Periaatteessa kun mä en sitten tulee siitä. Aha. Voi loi. Aha, sit mentiin taas. Ei voi. Odotetaan, että se syttyy kerran vielä noin. Nyt mentiin. Sitten. Muista, että tulee meidän kaveri. Joo, tosta ja toi hissi ylös. Tivastaa. Initiating launch protocol. All hands, clear the launch chamber. All hands, clear the launch chamber. Beginning systems check. Tästä pitäisi ylös päästä. Tosta. Noin. Tänne. Joo. Joo, tänne. Mistä se tulee aina? No, mutta... Tää onkin vähän vittumaisempi kontta. Ai vähän. Nyt menti. Initiating launch protocol. All hands, clear the launch chamber. All hands, clear the launch chamber. Beginning systems check. Meillä on rutiini tähän hommaan. Ei siihen tarvitse niin paljon laittaa, kunhan se pysyy vaan maassa. Mut heti kun tosta päästään tosta tulesta läpi. Nyt. Päästiin jo. Noniin, tää alkuosa rupee menee jo. Eli nyt alas se sama reitti. Hissiin. Kerkisin just. Ui! Mene! Paro liekki. Jep. Suora. Flight systems nominal.
System check complete. Kuva tuli se tuo checkpointti. Kannattaa laittaa healthia vähän itsellesi. Mennään, mä otan joku pikkupurkin täältä. Joo, tota... Mitä? Tuli äkkiä pikku bossaa. Something wedged in the gears! Varo. Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it! Explosive! Oh god, be careful, Isaac. Varo, mä ammuin sen. Hoida saa vasen puoli, niin mä hoidan oikein. Ei! Taasko? Ei pysynyt äijä kiinni. Taas mennä. You did it! He did yes! it! Yes! Thank God, Isaac! Atta boy, Isaac! Okay, everybody. Let's get the docking bay ready to receive the shuttle. Isaac, we'll see you when you get back. Varo, täällä on miina. Mä huomaan. Joka seuraa! Se seuraa ihan oikeesti. Nyt karkuu. Se on ihan niinku kintuissa kiinni. Joo, mulla on kaksi nipperiä. Kolmas tulee ja edestäpäin. Mä tarvisin kyllä oksikin. Oi helvetti! Et se on lähellä. Onks messissä? Joo. Tuonne. Miten me päästään tonne sisään? Tuosta. So, how's the shuttle look? Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine. There's a small wreck near the Greeley. It could be a shuttle. We should check it out. Alright, Rosen, lock, suit up. You're on engine duty. But sir, my legs... Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving. All right. Täällä on ovi. Hey, Rosen, I'll meet you there. No, mä en pidä mennä sinne. Paitsi... Nyt meidän pitää mennä tonne. Ah, niin taas tämmönen sukkula. Jep. Mitä mä näin päin teen? Tää? Mä oon väärin päin tässä. Mulla tulee, että waiting for pilot. Mä tuun sisään. SK1B. Kyllä, kyllä. Tonne. Taas tää videoruutu tuli tää. Se on oikeesti joku video. Paljon helpompi tehdä kuin niinku tai siis käyttäjäystävällisempi kun se on video. Niinhän se on. Happi loppumaan.